tiistai, joka tarkoittaa, että Discovery Plusasta löytyy uudet Ex and the City-jaksot. Ja mulla on täällä vieraana tänään Amanda, ja me ollaan jälkipuinnissa. Mitä kuuluu? No, aika hyvää. Hyvää kuuluu tällä hetkellä ja tosi kiireistä. Kesähän on, meidän kesäreissuhan on aika tuore kuitenkin vielä, että siitä ei niin kauan ole. Niin miltäs nyt on tuntunut katsella noita jaksoja? No mä voisin sanoa, että ei ole ollut nyt niin paha kattoa kuin silloin viime kautta. Se oli aika ahdistavaa silloin ja aika raskasta mulle. Mutta nyt tosiaan mä olin niin lyhyen ajan siellä, niin ei ole ollut kovin paha. Niin tosiaan, siehän nyt tässä uudessa jaksossa sinut laitettiin kotia. Ja sä huomasit siitä, että sä olit aika pettynyt. Ja meitä kaikkia kyllä harmitti sen. Mutta miksi sä luulet, että nyt tuli lähtöjä tuossa vaiheessa? No en mä tiedä, eikö mulla ollut sit niin paljon enää annettavaa sille formaatille vai mikä siinä sit oli, että tietysti mun ja Rasmuksen niinku juttu, en mä tiedä häiritsikö se sitten muita ja vaikuttiko se siihen ilmapiiriin jollain tapaa, vaikka mä olin aika sinut jo siinä kohtaa niinku sen asian kanssa, että annoin olla, mutta mä en itse asiassa tiedä. Mut sillai... Ajatteletko yhtään, että se olisi ollut liian rikki katsoa sitä se Rasmuksen ja Annika juttua? En mä koe, että mä enää siinä vaiheessa olisin ollut. Et totta kai se oli niinku shokki nähdä Rasmus kuukausien jälkeen. Ei olla oltu missään tekemisissä. Sitten yhtäkkiä meitä pistetään taas saman katon alle samaa tilaa. Silloin uusi mimmi siellä. Niin eihän se nyt niinku kivalta tunnu katsoa sitä vierestä. Mutta kyllä mä siinä meni sit se pari päivää, just kun mä aloin olla silleen, että okei, mä hyväksyn tämän asian. Että en mä voi sille enää mitään, en mä halua Rasmuksenkaan kuitenkaan enää mitään. Että mun on vaan annettava olla, niin sit tuleekin lähtö. No onks tossa ollut jotakin yllätyksiä nyt, niin kun oot kattonut tota? Yllätyksiä? No en mä sanoisi silleen mitään yllätyksiä, mutta totta kai se Rasmuksen niin kun, puoli tiettyihin asioihin tai sen mielipiteet minusta, niin on ollut vähän silleen, että mitäs hittoa se nyt niin kuin, että niitä on vähän taas kuunnellut silleen, että okei. Mutta tämä kertahan nyt oli vähän erilainen verrattuna afterskiin esimerkiksi. Meillä mimmeillähän kaikilla oli tosi hyvät välit ja meitähän harmitti ihan sikana, että lähit sieltä. Mutta sitten tässä oli se toisessa jaksossa tämmöinen Rasmuksen ja Norin riita. Joo. Miksi sitä nyt voi kutsua? Niin kyllä. Mitäs mieltä tuosta alfakeskustelusta? No mä katsoin sitä jaksoa ja mä vähän taas naurahtelin siihen, että ei luoja, että tämä sama alfakeskustelu jatkuu siellä. Ja Nori pisti aika kovasti vastaa sit Rasmukselle. Niin mut en mä tiedä, mua ei enää, mä vaan sivuutin taas sen koko asian, mä en enää eikö kuunnella noita samoja juttuja. Oliks outo katsoa sitä niinku seuraavan päivän bileitä, kun itse ei ollut enää messissä? No oli, siis kieltämättä joo, mä olin vähän silleen, että... Niinku, oliko pomo? Joo, siis mä seurasin, mitä mä siellä sit katoin, niin mä katoin sun ja Stellan haastattelu ihan innoissaan, voi! Siellä oli täällä Jennalla ja Stellalla pari promillea alla ja suu kävi, kun satana pakupata. Joo, mutta, sitä oli hauska katsoa. Mutta oliko tuolla niinku ketään sellaista niinku yllättävää ihmistä hyvällä tai miten se nyt sanoo? Ei, eipä juuri. Et kuitenkin kaikki on silleen tuttuja ja tietää teidän niin kuin persoonat, niin kyllä sitä pystyi seuraamaan aika silleen realistisesti. Et ties vähän, että mitä siellä taustalla sit on, mitä sitten taas niin kuin varmaan katsojat ei tiedä, että minkälaisia tilanteita siellä niin kuin Tuleeko sinulle mieleen joku sellainen tilanne? Koska mehän kuitenkin oltiin tuolla 24/7 ja kyllähän pakoistakin jää niin kuin kameroiden ulkopuolelle paljon asioita. Esimerkiksi mehän ollaan käyty aika pitkiä keskusteluja siellä, kun oli tämä Jenni Nori-draamaa. Joo, siis sieltä on jätetty tosi paljon taas pois sellaisia juttuja, mitä mä ajattelin, että niin kuin näytettäisiin. Ja nimenomaan sellaisia hyviä keskusteluita taas. Ja siellä on, niin, siis paljon on jätetty pois. Niin. Niin. No, te kävitte, tai puhuitte Annikan kanssa siellä parvekkeella, että onko teillä kaikki hyvin. Niin. Ajatteliko oikeasti, että kaikki oikeasti on hyvin vai kismittikö sinua yhtään se, että ne, tai niin kuin ärsyttikö sulla se tilanne? Ärsytti se silloin alkuun ja sen takia mä siitä Annikalle sanoin, että
Et mua ehkä myös ärsytti se, että ne Rasmuksen kanssa vaan hengaili siellä kahdestaan, mikä kävi sitten taas niinku viime kaudella mulle ja Rasmukselle, että me oltiin vaan kahdestaan ja ulkopuoliset joutui siitä sanoa, että hei, et voitteko olla enemmän porukassa. Niin se oli vähän sama tilanne sitten siellä nytte. Mutta kyllä mä luotin siihen, että Annikakin oli silleen, se otti tosi hyvin vastaan sen, että kun mä sanoin silleen, että miltä musta tuntuu. Mutta sitten toki siellä haastatteluissa näkyi vähän sellaista, että Annika olikin vähän silleen, että miksi Amanda nyt niinku tolleen reagoi. Mm. Et ihan kun mä puhuisin ristiin, että mä sanoin, että kaikki on fine, mutta sitten ei kuitenkaan olekaan. Mm. Ja sitä moni, niin kuin sinäkin tulit kysymään multa monta kertaa sieltä, että onko tämä ok. Mm. Sitten mä aloin itse taas kelaa, että no onko se ok, eikö se ole. Kyllä se oli mulle niin kuin ok se tilanne, että en mä ole mitenkään itse koe, että mä olisin ristiin siellä puhunut sitä niitä mun fiiliksiä. Ja toki nyt pitää muistaa, että meillähän on alkoholia. Mutta nyt kun mainitit tuosta, että kun oli koko ajan kahdesta, niin ymmärräksin nyt, miksi kaikki oli niin raivona siitä afterskiissä. Joo, kyllä mä ymmärrän, koska siellä kuitenkin on kiva, että vietetään porukas aikaa ja biletetään yhdessä, niin kyllä mä niin kun nyt tajusin sen, että jos yhdet vaan kyhnää kahdestaan koko ajan pussailee jossain, niin ei sitä ole kiva katsella sitten kenenkään. Siis tässä toisen jakson lopussa näytettiinkin, missä minä kuvaan pikkukameraa, kun me ollaan oltu Hietsussa. Siis tämä tilanne oli ihan kamala. Siis minä jo en saanut uida, koska mulla oli jalka pieni haaveri siinä tullut, kun juoksin veteen, niin minulla sitten kepit sain sitten sen jälkeen ja näin, mutta ei siitä sen enempää vielä, mutta siinä oli siis tilanne, missä minä, Rasmus ja Annika maattiin rannalla näin. Mm. Ja kaikki muut oli uimassa ja sitten mä yritin puhua niille, mä olin vaan, no mitäs, kumpikaan ei, siis ihan kun mä olisin olisi ollut olemassa. Sä et vaan ilmaa heille. Siis mä olin vaan sanoa, että ihan oikeasti nipistin itseäni näin, että eikö ne ole olemassa, eikö ne ole kuulla. Niin se oli niinku ärsyttävää, että me oikeasti olin p***sin siinä. Mm. Silleen, aha, no tosi kiva, että ette niinku yhtään sille juttele ja näin. Niin, että on vaan niin siinä omassa kuplassa niin. Just kahdestaan. Mm. Ja sitten tuossa toki näytettiin paljon sitä, että mitä mieltä olin taas Rasmuksesta. Mulla Rasmuksellahan on todella suuri, syvä viharakkaussuhde. Että niin kun, jos me hermostun sille, niin sit me hermostun sille. Ja just tuossa, kun Norilla ja Rasmuksella tuli riita, niin Rasmus tuli huutaa mulle. Ja siis sit miehän suutun totta kai siitä, jos hän huutaa mulle. Mut sit se on aina lopussa se, että no, anteeksi. Niin, ja näin. Sit se on siinä. Mutta niin kun, ymmärrän kyllä ihan täysin tuon, että jos näet niin kuin esimerkiksi haastattelu sen, että sä oot sanonut näin ja sitten Annika sanoo toisella tavalla. Mutta onko sinun jotakin semmoisia haastatteluja jätetty pois, mitä sä olisit toivonut, että siinä näkyisi? No en mä tiedä. Mun mielestä tuossa tuli nyt aika hyvin, niin kun tuli se mun lähtö, niin ilmi se, että mä oon oikeasti sinut Rasmuksen suhteen tällä hetkellä. Että Rasmus on voinut sit olettaa tai luulla jotain muuta, kun mä oon sieltä lähtenyt ja sehän oli ihan tyytyväinen siihen, että mä lähden. Niin siinä tuli aika hyvin tiivistettynä nyt se, että kun mä oon koko ajan siellä sanonut, että mulle tää asia on kuitenkin suht fine. Mä en Rasmusta kohtaa tuntenut enää mitään romanttisia tunteita. En mä ois halunnut senkaan enää mitään suhdetta. Niin, mutta totta kai eksä on aina eksä. Et meilläkin on tietty historia sitten sen afterskin niin kuin kuvausten jälkeen myös, kyllä se tuli aika tiivistettyyn sit siinä haastattelussa mun mielestä loppupeleissä mun kanta-asioihin. Oletteko te Rasmuksen kanssa edelleen tekemisissä väleissä? Joo, kyllä me ollaan ihan hyvissä välein, että ollaan pidetty ton jälkeen yhteyttä sille ihan kaverimielessä. Joo, ja se on ihan okay. Se on ihan ok. Me Rasmuksen kanssa puhutaan meidän uusista kumppaneista ja näin, tai voiko sanoa kumppaneista, mutta että käydään tällaista tosi kaverillista keskustelua. Eli onko sinulla kumppani tällä hetkellä? No ei mulla mitään virallista kumppania tällä mutta hetkellä. On? No aika sellaista on-offia tässä niin kun ollut koko kesän, mutta okei, nähdäänkö teitä yhdessä ohjelmassa sitten mahdollisesti? Herra Jumala, ei toivon mukaan. Ai, se oli niinku siinä. Mutta niinku, harmittaako sulla se, että kun sinun lähtö tuli noin aikaisin, että just se, että kun afterskissä sinun aika meni Rasmukseen, niin olisitko sinä halunnut näyttää jotain muuta? Tai niinku sillä lailla, että et totta kai kaikki näki, että sinua harmitti ihan sikana se lähteminen. Mutta että johtuuko se siitä, että sinä olisit oikeasti halunnut näyttää, kuka on Amanda? Kyllä mä olisin halunnut antaa itsestäni niin kuin enempi. Mä hoin siellä haastatteluissa aika paljon, sitä ei niin kuin näytetty. Just, että
mä olin aika lukossa ensimmäiset päivät, kun mä tulin sinne vasta päivä teidän jälkeen, niin mä olin vähän silleen hain sitä, että mä pääsen siihen porukkaan taas uusiksi, vaikka kaikki oli kuitenkin tuttuja. Niin olisin todellakin halunnut jäädä ihan senkin takia, että oli niin hauskoja bileitä kuitenkin teidän kanssa. Mutta sitten taas toisaalta mä mietin, että ehkä se oli nyt siinä ja ihan hyvä, etten jäänyt. Mä en tiedä, mitä sieltä olisi taas tullut, niin kuin jos olisi jatkunut mun osalta. Mm. Tuliko sulle yllätyksenä tuo, että Nori lähti noin aikaisessa vaiheessa? No tuli sekin mulle aika yllätykseen, että minkä takia se nyt haluaa lähteä, mutta eihän oli itse ilmeisesti tehnyt tämän päätöksen. Mm. Mut jokainen nyt sitten päättää. Sehän oli ihan hauska sillai, ennen kuin tuli ilmoitus, että sinä lähet, niin mehän istuttiin kaikki sohvalla ja sitten Stella oli sillä, että vittu, hän joutuu taas lukemaan viestin, että Amanda lähtee helvettiin. Naureskeltiin sillä aivan räkäisenä. Ja minäkin sanoin siinä, että viimeksi kun Stella luki, niin mulle tuli lähteä. Joo. Ja sitten se alkaa lukea sitä ja se vaan repee nauruun. Mä vaan, aha. Niin, että se oli oikeasti. Se oli. Mutta siis tuossa minun on pakko sanoa kyllä, että niinku minun muistaakseni minä ja sinäkin kuvattiin aika paljon pikkukameralla materiaalia, mitä me pidettiin niin sanotusti päiväkirjana. Joo. Ja se mulla nyt vähän harmittaa, että niitä keskusteluita ei ole tullut siihen. Ei, ja siis siellä on ollut ihan hyvää keskustelua kuitenkin just noista talon asioista. Niin. Niin en mä tiedä, minkä takia niitä ei näytetä. No ehkä se on ollut vähän liikaa. Mutta siis mehän ollaan tosi paljon käyty niin kuin läpi sitä, että minkä takia sulla tuntui niin pahalta aluksi se Stella ja Rasmuksen käsirautahommeli. No sekin, joo. Ja niin kuin käytiin kaikkea tuota sinun ja Rasmuksen juttua läpi, niin minun mielestä se olisi ollut vähän, tai todella oleellinen osa, että se olisi näytetty siinä. Mutta sitten sitä ei ikinä tullut, sitten olin vähän sellainen, okei, no. Niin se jäi tosi auki silleen, se munkin reaktio siitä, että miksi niin kuin mua ärsytti vaikka se, että Stella ja Rasmus oli sen mun ekan illan kahdestaan pelkästään, niin siinähän oli paljon taustalla sitä, että mä sanoin myös Stellalle, että kun hän on mun ystävä, niin miksei hän, että mä en pysty lähestymään sitä, jos se on koko ajan Rasmuksen kanssa kahdestaan. Että mulla ei Rasmukselle tällä hetkellä mitään sanottavaa. Mähän välttelin sitä alkuun siellä jonkin verran, kunnes sitten käytiin Rasmuksen kanssa muutama keskustelu siellä. Niitäkään ei kaikkea ole näytetty. Niin että siinä oli paljon niinku asioita sitten, että mikä häiritsi. No mitä mieltä sä oot tästä Jenika ja Erika? Siis tää shitshowhan kesti niinku monta, siis aivan järjettömän kauan. Niin, siis mä katsoin sitäkin silleen, että voi luoja, niinku, että kun on niinku, että jos viime kausi oli Amanda Rasmus show, niin nyt se on Erika Jennika show, että kun on draamaa, että minkä takia nyt ei ole pystynyt päästä irti jostain vanhoista asioista, että olisitte pitänyt niinku porukalla sit vielä hauskaa, niin mitkä ne oli naamia, ja sitten mitkä bileet teillä oli. Että oli kyllä vähän niinku ehkä ylireagointia monelta. Ja sit se on niin hauska aina, kun työ tuutte sinne puuttumaan. Ja sit se onkin kohta koko talon väki on siinä niinku osallisena. Me. Mutta minkäs noille voi? Mut sekin niinku, että toikin on kuitenkin pieni tila. Ja sit jos jotkut kiistelee siellä jossain, kyllä jostain, se vaikuttaa. Niin se vaikuttaa. Vaikka siihen ei kukaan meniskään väliin, niin se vaikuttaa. Ja just se, että esimerkiksi niinku tossahan meni pieleen ihan heti Jennika ja Erikan kohdalla se, että Erika ei moikannut Jennikaa, kun he tuli. Tässä vaiheessa, jos olisi moikannut, niin olisi varmaan voinut olla, tiedätkö, niin, silleen. Niin, se ilmapiiri olisi ollut ihan erilainen. Toki me ymmärrän myös Erikaa siinä, että jos hänellä on niin kuin paska fiili se näin. Mutta sitten taas, niin kuin, mitä minä tunnen Erikaa, hän on aivan ihana ja hurmaava ihminen, mutta tuolla jotenkin minä en niin kuin oikein saanut siitä kiinni millään tavalla. Että ei ollut sitä niin kuin perusmeininkiä, mitä normaalisti. Niin, mäkin sanoin monesti sit silloin, koska mä nyt vielä siellä oon ollut, että hei, menkää puhumaan. Ja silleen niin kuin aikuiset ihmiset ei pysty niin kuin mennä keskustelemaan. Molemmat on silleen, ei mua kiinnosta, en mä halua, ei ole mun asia ottaa niin kuin keskustelemaan. Silleen, että no jotain pitää tapahtua, koska se vaikuttaa koko niin kuin porukan ilmapiiriin. Niin, ja just tuo, niin kuin sanoit, että minä ja Stella ollaan siellä jokaisen riidan välissä. Tuotte aina siellä sormi pystyssä. Mutta niin kuin tälläkin, siis nyt mä oon ollut semi-ylpeä itsestäni. Että niin kuin jos viime kerralla mä aiheutin niitä riitoja, niin nyt mä oon ollut vaan niin kuin, tiedätkö, sellainen leijun siellä. Niin, silleen vähän niin kuin vaan katoon. Sitten mä menen sinne haastatteluun, heittän parit hauskat kommentit. No en mä tiedä, onko ne niin hauskoja. Mutta menen kuitenkin heittämään parit kommentit sinne, koska nyt mä oon huomannut sen, että
paljon helpompaa olla sivussa kuin itse osallisena. On. Tai sillä lailla, että ei liity periaatteessa siihen millään tavalla, mutta kai sitä mielipiteensä saa sanoa. Joo, ilman muuta. Siis en mäkään, tai oliks mulla mitään sellaista draamaa siellä nyt? Olihan meillä Rasmuksen kanssa niitä jotain keskusteluja siellä. Mut mä en oli teillä Stellan kanssa vähän se jotain, kun siellä sanoit, että jotain siinä pelissä ja sitten niin, Stella loukkaantui siitä. Joo. No se oli sellainen aika ohimenevä juttu. Se oli aika ohimenevä, joo. Joo, mutta siellä oli paljon myös sellaista, mitä mäkin itse vaan sivusta seurasin, niin mä olin sillä, että kar, mä en ole tässä nyt niin kuin aina keskipisteenä. Niin. No toki se minun Jenni ja Norin sydämi, niin kyllähän te menitte sitten sanomaan. Mutta niin kuin toikin tilanne oli tosi outo, koska siinäkin mä sanoin sen illan aikana monta kertaa, että mä en halua jutella nyt. Että jutellaan aamulla. Niin. Ja sitten siitä tuli kauhea saatana show taas vaihteen vuoksi. Ja niin kuin sit ollaan tukkapystössä aamulla ihmettelemässä, että no kannattiko taas. Mutta siis niin kuin tuokin on paikka, missä oikeasti, kun siis ethän se pääse sieltä mihinkään. Et sä pääse pakoon niitä asioita. Jos haluat mennä vessaan, niin sit siellä on Rasmus huutamassa, että on vessahätä. Mutta näin, että se on niin pieni paikka, että jos jollakin tulee jotain, niin se vaikuttaa kyllä niin kuin ihan kaikkeen. Mutta oliks Amandan tosi TV-ura tässä? Kyllä mä luulen, että mä jään nyt eläkkeelle näistä hommista. Että ei ole ainakaan nyt mitään sellaista, jos miettii formaatteja, niin mikä kiinnostaisi itseään. Joo, kyllä tää taitaa olla nyt toistaiseksi ainakin tässä. Alright, no jos sulla kerran poikaystävä on, niin... Ei ole poikaystävä. No äläpä ole noin vaitonainen tossa noin, niin koska minä annan sulle ihan pian pienen lahjan sulle ja sun poikaystävälle pimeneviin syysiltoihin. Huippukivaa.fi haluaa lahjoittaa teille pienet tämmöset aktiivilahjat. Et sit muistetaan ihan suojaus ja että homma luistaa, niin liuku voida sit siihen. Wow. Niin hei, ihanaa, että tulit minun vieraaksi ja me toivotan sulle kaikkea hyvää sinun poikaystävän kanssa ja nyt. Ja kaiken muunkin. Et ihanaa, että kaikki on hyviä. Kaikki on tosi hyvin nyt. Afterskit ja sitit on kaikki taputeltu. Tämä on nyt taputeltu. Ja me nähdään taas ensi viikolla. Silloin meillä vieraana on ehkä toinen Riita Pukarista. Moikka!